hieman, että ne tota, muuttuko. Mä pinttaan kaikki heti, että alkaa mennä. Se on se kaasipaasu tuonne. Muutama kertaa vettä, niin kyllähän sitä hapettuma häviää. Se on sitten minkä aikaa pysyy pois. Tahtoo alta välistä mennä pigmentin. Niin vuoden kaksi välttämättä joutuu myllyttelemään uudestaan. Aika se meni hetki. Testopintti suojaa pitempään kuin kuvaa. Thank you.
Siinä se erot näkyy. Aika paljon se muuttuu.